Mä olen ollut kirkolliskokouksessa 4 vuotta, eli yhden kauden. Mulla oli aika yksinkertaiset ja matalat tavoitteet. Oli lähinnä, tai ei se oikeastaan ole itse asiassa yksinkertaista. Se on ollut monella tavalla monimutkaistakin, mutta mun tavoite oli tutustua kaikenlaisiin ihmisiin, myös sellaisiin ihmisiin, jotka ajattelee eri tavalla kuin minä näistä asioista, jotka ehkä ajattelee, että kirkkoa tulisi viedä johonkin toiseen suuntaan kuin mitä itse näkisin. Ja sitten ehkä sisällöllisiä tavoitteita on ollut, jos puhutaan tämmöisestä niin kuin ihan jostakin aloitteista, mitä on tehty, niin vaikka avioliittoaloitteeseen liittyen tavoite oli tietysti aluksi saada se maaliin se aloite, mutta sitä piti uudelleen ja uudelleen sitten niin kuin säätää sitä tavoitetta, ja lopulta sitten tavoitteena oli tehdä napakka eriävä mielipide valiokunnan mietintöön. Sen suhteen, että olen halunnut tutustua erilaisiin ihmisiin, niin mä ajattelen, että se tavoite on aika hyvin saavutettu ja myöskin erilaisiin tapoihin ajatella. Ja mä oon niin kuin ymmärtänyt ja oppinut ehkä jotakin sellaista, mitä en olisi voinut oppia missään muualla kuin täällä kirkolliskokouksessa.